Raneja! Burgeria! Burgeria! Raneja! Burgeria! Scoob! Me voitetaan pohjattomilla vatsoilla! Säki, katso! Ei kai! Kyllä vain. Minä tässä. Koko kalpeudessa. Wow, se on näyttelijä, käsikirjoittaja, tuottaja ja koomikko Jim Gaffigan. Niin kuin se on suurin roskaruoka-intoilija. Enemmänkin ahmatti tai miesmalli. No jos suotte anteeksi, haluan kuulla, kun Rick puhuu kisasta, jonka minä aion voittaa. Säännöt ovat yksinkertaiset. Ajakaa Doctalin ravintoloihin, syökää vaaditut burgerit, ranskalaiset ja pirtelöt ja palatkaa tänne finaalia varten. Ja voittaja saa Doctalin kautta aikojen ensimmäisen grillatun erikoisuutta burgerin. Alkuperäisessä kääressään. Odottakaas. Selvitä, mitä valoille oikein tapahtui. Niin kuin kamu. Kuola valuu, kun vaan ajattelenkin 70 vuotta vanhaa burgeria. Joo, sama täällä. No, älkää liikaa kuolatko, koska minä aion hotkaista tuon vanhan burgerin ja aion tehdä sen teidän ja noiden sekaantuvien muksujen edessä. Mitä tapahtui? Oh, hei! Se oli Spectral Speedster. Spectral Speedster? Spectral Speedster oli katuja hallitseva kuumakalle kisaaja 60 vuotta sitten. Eräänä iltana hän kisasi jättiburgerin vuoksi ja koloroi. Häntä ei ikinä löydetty. Kerrotaan, että hänen karmiva aaveensa kummittelee Doctalin ravintoloissa ikuisesti.